Moro vaan kaikille. Se olisi vuoden ensimmäinen Reelsi tulilla ja mulle tulee aika paljon kyssäreitä kalastuksesta ja kurssituksista ja opastuksista ylipäätään, niin tehdään tähän semmonen pieni infopläjäys, että mitä muuta me tehdään, kun suunnitellaan perhokalastusvälineitä. Eli meillä on kahdenlaista palvelua tämän lisäksi kalastuksen saralla. Eli pidetään kursseja perhokalastukseen liittyen ja sitten on ihan henkilökohtaista kautta pienryhmissä kaveriporukalla tilattuja privaatteja opastuspäiviä. Molempia siis on tarjolla ja käsitellään vähän kurssipuolta ensin. Eli lähinnä tässä Keski-Suomen alueella pidetään kursseja hyväksi havaituilla koskilla. Yleensä kurssit on paikoissa, jotka pystytään varaamaan yksityiskäyttöön kurssin ajaksi. Eli siellä ei silloin ole muita kalastajia kuin itse kurssilaiset. Kursseille otetaan 5-8 henkilöä kerrallaan. Näin pystytään sitten vähän paneutumaan siihen porukkaan, että minkä tasosta ja minkä tyyppistä kalastajaa siellä on. Jos on oikein iso kurssi, niin sitten on mun lisäksi yleensä joku avustava opas sitten kurssilla. Mulla on, kaikki ei ehkä tiedä, mulla on jonkun näköinen tausta tuolta kilpaperhokalastuspuolelta, mikä on hyvin monipuolista perhokalastusta. Pitää hanskata melko hyvin kaikki osa-alueet striimeristä pinturiin ja pinturista nymfikalastukseen, kun puhutaan koskihommista ja mulla on aika hyvät näkemykset siitä, että miten sitä omaa tekemistä pystytään kehittämään tuolla koskien varsilla. Ensi kesäksi on kaavailtu useampia kursseja, mutta niistä nyt ensimmäiset, mitkä tuli myyntiin virallisesti, niin me järjestetään Huhtajankoski Adventuresin kanssa kesäkuun lopussa 3 kurssipäivää, 24., 25. ja 26. päivä kesäkuuta. 3 kappaletta 8 hengen kursseja peräjälkeen. Ja mä hoidan kurssilaisten vastaanoton, eli mulle voi laittaa suoraan viestiä asiasta, mikäli tämmöinen kurssipaikka kiinnostaa. Jonkun verran paikkoja on jo myyty, että ensimmäiselle päivälle on enää pari hassua kurssipaikkaa avoinna. Mutta ne kurssipaikat selviää, kun kysäsee multa, mikä meininki. Ja Äyskoskella varmaan tullaan hyvin pitkälti paneutumaan nymfi- sekä streamer-tekniikoihin. Vähän nykyaikaisempiinkin streamer-tekniikoihin kuin tämmöiseen perinteiseen pintasilmakalastukseen. Nymfikalastuksessa käydään sitten läpi perinteistä ranskalaistekniikkaa, mikä mielletään usein hyvinkin helpoksi tavaksi kalastaa, mitä se ei todellakaan ole, teknisesti hyvin haastava kalastusmuoto. Ja tähän saadaan kurssilla sitten semmoinen hyvä läpiluotaus. Et tervetuloa näin aluksi ainakin Äyskoskelle kurssittelemaan, jos asia kiinnostaa. Toinen, mistä puhuinkin aikaisemmin, on tämmöinen privaatti opastus. Eli jos sulla on vaikka kaveriporukalla joku keskisuomalainen koski varattuna omalle porukalle ja tuntuu siinä ryhmässä, että se kalastus on aina kivaa, mutta kyllä se saaliskin näyttelee aika isoa osaa siinä, ja jos ne kalareissut tuntuu aina olevan semmoista pään seinään hakkaamista, että kalat karkaa tai kalat ruokailee selkeästi eikä niitä saa mihinkään ottamaan,
millä perhoilla niitä lähdetään yrittämään, minkälaisella tekniikalla, niin mä yleensä hyppään siinä vaiheessa sit puikkoihin ja ruvetaan miettimään siinä porukassa, että mitä ratkaisuja voitaisiin tehdä ja mitä teknisiä muutoksia siihen kalastukseen pitää tehdä, että se homma alkaa niin sanotusti rokkaamaan. Jos vielä haluaa semmoisen syväluotaavamman opaspäivän, niin mä käyn paljon ihan yksilöiden kanssa koskilla, eli ihan täysin henkilökohtainen kalastuskokemus, opaskokemus, missä pystytään sitten paneutumaan just eikä melkein niihin sen kalastajan ongelmiin ja miten niitä lähdetään ratkomaan. Voi olla esimerkiksi ongelmana vaan se, että ei yksinkertaisesti saa niitä tartutettuja kaloja haaviin. Niin tähänkin mulla on hyvät jipot ja konstit, millä se homma laitetaan sille mallille, että pystytään viimeistelemään se väsytyskokemus sillä lailla, että se kala solahtaa sinne haavin pohjalle ja siitä saadaan sitten makeat kuvat muistoksi tai joissain harvoissa paikoissa jopa sitten saadaan se eväkäs ruokapöytään asti, mutta näitä mestoja ei Keski-Suomesta kyllä hirveästi löydy, jos ei kirjolohipaikkoja lasketa mukaan. Mutta jos tämmöinen tarkempi analyysi siitä omasta kalastuksesta kiinnostaa, niin ilman muuta meikäläiseen yhteyttä, niin katsotaan mitä asialle voidaan tehdä ja sovitaan päivä, milloin lähdetään kalalle ja minkä mittainen päivä se on ja minkälainen kohde valitaan. Mä teen hyvin paljon yhteistyötä Huopanankosken ja sitten nyt tästä eteenpäin sitten Äyskoski, Huhtajakoski akselilla ja sitten toki mulla on semmosia omia vähän tuntemattomampia paikkoja tässä Keski-Suomessa, minkä kalaston ja vesitilanteen tiedän yleensä todella hyvin, että pystytään sitten hyödyntämään myös näitä paikkoja sitten tulevana kesänä ja tulevina opaspäivinä. Et ei muuta kuin yhteyttä vaan info@iconfishingproducts.com tai pistää kilauttain mulle, niin katsotaan mitä keksittäisiin kesäksi, että se kalastus paranisi siitä huomattavasti, mitä se on mahdollisesti tällä hetkellä. Ei muuta kuin kireitä siimoja kesälle. Kiitos.